Hei, tehdäänpä nyt semmonen video, jossa on kaikenlaiset kukat saa kukkia. Puhutaan positiivisuuden kautta. Eli nyt kun on mullekin alkanut tulleen tämmöisiä viestejä, että persut on natseja, persut on rasisteja, ja miten se Simo on mahdollista, että sinä oot tämmönen? No, sehän ei kuvasta mistään muusta kuin siitä, että tämmöiset kirjoittelijat osaa kirjoittaa typeryyksiä, ja ne ei perustu mihinkään tosiasioihin. Mutta hei, tällä videolla nytten saa kukoistaa kaikenlaiset Einsteinsit siinä mielessä, että jos ajatellaan tämän hallituskauden sopeutuksia ja lähdetään siitä, että te myös, ketkä ei tykkää näistä sopeutuksista tai kritisoivat joka ikistä sopeutusta, niin pitäisi sopeuttaa, niin mistä te olisitte sopeuttanut, mistä te olisitte leikannut, jos olisi pitänyt leikata? Ja toisena nyanssina, seuraava hallitus, oli se sitten minkä värinen tahansa, jos lähdetään pikkusen alakanttiin, mitä on julkisuudessa ollut, niin noin 6 miljardia pitää sopeuttaa. Niin mistä te sopeuttaisitte seuraavan hallituskauden aikana, kun siitä on tämmöinen noin 9 miljardia, mitä sitä on nyt sopeutettu, niin sanotut löysät pois, niin mistä te otatte ne seuraavat 6 miljardia? Se ei ole mikään vastaus, että tuut haukkumaan tänne natsiksi ja rasistiksi. Hei, muuten yksi juttu. Varmin tapa tältä sivulta lähteä mäkeen, niin on se, että tuutta räkyttämään, puhumaan epäasiallisuuksia, kirjoittamaan toisista seuraajista, kommentoijista tai sitten minusta. Pidetään kommentointi asiallisena, mutta totta kai kovaa kritiikkiä saa tulla ja kirjoittakaa ennen kaikkea, miten te tekisitte toisin. Ja käydään läpi niitä eri videoilla tai sitten minä pian joku päivä live-lähetyksen, missä pystytte tulemaan sitten live-lähetyksessä keskustelemaan, kirjoittamaan ja katsotaan, pystyykö tässä nostaa vaikka boksiin keskustelijoita. Ei muuta kuin nyt kommentoimaan ja jakakaa kymmenille tuhansille, niin saadaan muuten hei hienoa ja toivottavasti positiivisuuden kautta kumpuavaa keskustelua. Onko se nyt mahdollista? Kokeillaan ainakin. Ei muuta kuin kirjoittamaan ja lueskellaan.